Oikein hyvää sunnuntaipäivää kaikki ihmiset. Tänään on 27. päivä lokakuuta, hieman tämmöinen tuhunnuneen harmaa ilma. Öö, mä en ole varsinaisesti ajatellut demokratian tilaa niin kuin mulla on tapana, että mä keskityn johonkin asiaan, vaan mä oon vähän niin kuin välipaloina lukenut, mitä siitä kirjoitetaan, missä maailma menee, mitä siitä ajatellaan. Ja mä kirjoitin tänä aamuna tämmöisen lyhyen teksti, jonka ajattelin blogissani julkaista, mutta mä tulin katuma päälle ja mä luen sen tässä teille. Mähän noin yhden viidestä kymmenestä, yhden kuudesta kymmenestä luen, koska se on fiksumpaa. Muuten mä menen sivupoluille, sitten multa unohtuu jotain ja näin poispäin. Syytä olisi hankkia tuohon kameran taakse kunnon prompteri, joka lukis tai ymmärtäisi sen puhutun. Eli siihen ei tarvi sen jälkeen koskea, kun sen laittaisi päälle. Mutta olen nähnyt hintaan nähden vielä ainakin toistaiseksi tarpeettomaksi hankinnaksi, niin mä luen nyt, mä siirsin sen tähän tietokoneelta tähän kännykälle, niin mulla on tämä teksti tässä ja mä yritän sen tarpeeksi hitaasti lukea vähän niin kuin selko suomen kielellä. Mä olen otsikoinut tämän demokratian heikkoudet. Kun Ranskalainen paroni Montesquieu, tällä miehellä on niin monta etunimeä, että mä en ole niitä painanut mieleeni, julkaisi pääteoksensa Lakien henki vuonna 1748, seitsemän vuotta ennen kuolemaansa syntyi siellä 1600-luvun puolella ja kuoli sitten 1755, niin nähtiin ihan uusi asia politiikassa. Nähtiin teoksessa esitelty vallan kolmiako ajatus ja se oli lähinnä kritiikkiä tämmöistä kuningasvaltaista järjestelmää vastaan tässä vallan kolmiako tai vallan kolmia on ajatuksessa lainsäädäntövalta, toimeenpanovalta ja tuomiovalta tulee olla erillään toisista ja mahdollisimman autonomisia itsenäisiä. Ja Montesquieu hänen ajatuksensa keskeinen johtava ajatus oli se, että estettäisiin vallan keskittyminen ja siinä olisi menetelmänä se, että nuo kolme elementtiä, siis toimeenpanovalta, tuomiovalta ja lainsäädäntövalta, ne kontrolloisivat toinen toisiaan. Ja niin sanottu länsimainen demokratiamalli onkin perustunut juuri tuolle vallan kolmialla. Demokratiasta on kirjoitettu jo antiikin ajoista ja kun niitä nyt lukee jälkeenpäin, niin saa käsityksen, että on kirjoitettu lähinnä kriittiseen sävyyn, mikä tietysti sopii sen ajan kontekstiin. Ö, olihan silloin orjat esimerkiksi aivan normaali asia. Muun muassa Platon oli tämmöinen Kansanvallan kriitikko. Niinpä mä nyt keskityn tässä asioihin 1700-luvulta eteenpäin. Yhä enemmän puhutaan, että demokratia on aikansa elänyt ja se itse mahdollistaa muun muassa siirtymän osittaiseen tai jopa täydelliseen diktatuuriin. Ja kyllä tämä on ymmärrettykin monissa maissa, että demokratia voi käyttää, demokratiaa voi käyttää laillisena välineenä siirrettäessä erilaisiin järjestelmiä. Ja pahimmillaan 51 prosentin enemmistö voi sortaa 49 prosentin vähemmistöä. Öö, erityisesti säätämällä lakeja vähitellen tehdä sitten tämmöisen niin sanotun demokraattisen vallan kaappauksen. Näinhän on tapahtunut muun muassa Turkissa nykyisen Turkin presidentin toimesta. Tosin sama on nähty muuallakin. Ää, anteeksi, että mun puhelimiin tulee näitä viestiääniä. Vähemmistöjen suojaksi on sitten yleensä rakennettu vähemmistöjä turvaavia perustuslakien järjestelmiä. Mutta me olemme nähneet, että ne ovat suhteellisen helposti kierrettävissä, erityisesti mikäli ei ole ilman autonomisen tuomiovallan valvontaa. Eli jos poliitikot valvovat itse itseään ja säätävät sellaisia lakeja, että se on mahdollista, niin, niin todellakin käy. Mihin sitten demokratia on menossa? Pääosin erityisesti tiedon, mutta myös varallisuuksien voimakkaan keskittymisen vuoksi muodostuu eliitti. Se syntyy aina kansanvallassakin, sillä syrjäytyminen vähentää erityisesti periytyvän tiedon määrää. Eli selkokielellä koulutettujen jälkeläiset kouluttautuvat enemmän, varakkaiden lapset ovat varakkaampia. Äh, mutta syrjäytyminen vähentää todella periytyvän tiedon määrää. Demokratia ei voi toimia optimaalisesti, jos kokonaisilla ihmisryhmillä on merkittävästi enemmän tietoa kuin toisilla. Tosiaankin niistä varallisuuksista puhumattakaan. Todistetusti myös köyhyydellä on erittäin passivoiva vaikutus. Tämä näkyy muun muassa äänestysprosenteissa ja sitten vähenevänä Osallistumishalukkuutena politiikkaan. Mehän nähdään se muun muassa nyt kunnallisvaalien alla, että ehdokkaita on yhä vaikeampi ehdokkaiksi saada. Mutta mennään tuohon aluksi esittämään kysymykseen, mihin demokratia on menossa. Itse olen taipuvainen. Colin Grouchin vuonna 2000 esittämään postdemokratian post ajatuksen kannalle. Postdemokratiassa eli jälkidemokratiassa valta on karannut kauaksi kansalaisten ulottuvilta ja hallinnon läpinäkyvyys, läpinäkyvyys on huomattavasti sumentunut. Näinhän on meilläkin käynyt, kun muun muassa laki- ja asiakirjojen julkisuudesta on kavennettu muun muassa valtio- ja kuntien omistamien yhtiöiden osalta. Niistä ei enää tietoja saada. Aiemmin avoin tieto on, ää, aiemmin avoin tieto on sulkeutunut ja läpinäkyvyys vähentynyt. Mä olen ottanut tähän esimerkiksi hyvin tuntemani asian, vaikkapa esimerkiksi otan valtion jäämurtajatoiminnan. Silloin kun meillä oli merenkuukuhallitus, tämmöinen keskusvirasto, niin siinä mallissa lähes kaikki jäämurtajatoimintaan liittyvä tieto, polttoainehankinnat, niiden hinnat, kilpailutukset pääosin, ne olivat kansalaisten saatavissa. Nyt kun esimerkiksi jäämurtajatoiminta on yhtiöitetty, tietoja sieltä ei ole saatavissa. Tässä on samanaikaisesti rinnalla kulkenut demokraattisissa maissa tämmöinen PR-toimistojen ja konsulttiyritysten roolin korostuminen poliittisessa päätöksenteossa. Kansanvallan näennäisistä piirteistä huolimatta valta on poliittisilla ja taloudellisilla eliiteillä, vaikka kansa ei sitä välttämättä huomaa. Tämä onkin mielestäni hyvin olennaista. Emme huomaa sitä, että kansanvallan merkitys on kaventunut. Siitä on pikkuhiljaa jäämässä kuoret jäljelle ja pelkkä sana. Mitä enemmän tyytymättömyys ja epäluottomuus vallitsevaan järjestelmään kasvaa, sitä enemmän kohoaa puolestaan niitä kasvualustanaan käyttävien muukalaisvihamielisten puolueiden suosio. Näin, että juuri näin on Suomessakin käymässä. Krautsin mukaan postdemokratiassa myös ulkovaltajan vaikutus suvereenien valtioiden sisäpolitiikkaan kasvaa. Tästähän on päivittäin uutisia eri puolilta maailmaa. Puhutaan tässä yhteydessä paljon niin sanotusta hybridisodankäynnistä. Krauts myös sanoo, että postdemokratiaan luisunutta valtiota kuvastaa yksityisen edun tavoittelun korostuminen valtiollisessa politiikassa. Mä tiedän, että varmaan kommenteissa joku voi minua pyytää tarkentamaan hänen ajatustaan, koska se on tavallaan minunkin ajatukseni. No, otetaan esimerkki. En voi välttyä ajattelemasta esimerkiksi poliitikoita, jotka ensin poliittisen vallan haltioina päättivät terveyspalveluiden yksityistämisestä ja pian sen jälkeen siirtyivät kyseisten terveystalojen johtoon. Näinhän meillä kävi. He näyttäytyvät niin sanotun eliittiteorian sekä postdemokratia mukaan kovin ajankohtaisilta tapahtumilta. Ja lopuksi mun täytyy sanoa, että demokratian kehityksen suunta on minulle selvä. Tosin tietysti tässäkin kontekstissa tulisi puhua myös globaalien yritysten eli korporaatiovallan kasvusta ja siihen liittyvästä rahamerkityksen kasvusta yli lajien, mutta erityisesti yli ihmislain, mutta ja sekä myös selkeästi nähtävästä kaipuusta vahvojen johtajien suuntaan. Tässä esityksessä jo ajankäytön vuoksi siihen nyt ei ole mahdollisuutta. Mutta epävarmuuden lisäännyttyä on useassa liberaalissa demokratiassa yleistynyt vahvan johtajan kaipuu, jopa messiaanisten johtajien kaipuu. Viittaan tässä erityisesti Yhdysvaltoihin, jossa niin sanotut fundamentalistikristityt, heitä on siellä kymmeniä miljoonia, he odottavat tällaista messiaanista johtajaa ja ainakin toistaiseksi vielä näkevät toisessa presidenttiehdokkaassa lähes messiaanisen johtajan kyseenalaistamatta Yhtään mitään. Demokratian nopea muutos ei välttämättä ole uhka, mutta ei se ole kyllä mahdollisuuskaan. On selvää ainakin minulle, että demokratia vaatii päivittymistä eikä demokratia ainakaan ole mikään jäykkä, kirjoitettu lause, että mitä sen pitää olla. Takana on aina isommat kysymykset vähemmistöistä, enemmistöistä, vallasta, vallattomuudesta, köyhyydestä, rikkaudesta, luonnosta, luonnonvarojen riittävyydestä, eli tämmöisestä Ylätasosta. Kiitos, että katselit.